Nyt ollaan taas mun parvekkeella ja tänään katsotaan, että löydettäisikö me täältä ne perinteiset 7 erilaista kukkaa juhannusyöksi tyynyn alle. Kuinkahan käy? Ensimmäisenä on tää vaaleanpunainen mansikka. Sitten tulee liljat, mutta ne ei kyllä valitettavasti vielä kuki eikä auta tähän hätään niin, että katsotaan tänne alemmas. Täällä on hajuhernettä. Villa Rooma nimeltään. Kimpun 3. kukka on kerrottu miljoonakello. Se on tällainen. Ja 4. sitten mun toinen hajuhernelajike. Purple Cupid. Ja näiden takana sitten on pikku orvokeita. Kukka numero 5. Sinivaula on rehevä. Ja siinä on jo yksi aika hyvän kokoinen nuppu tuossa keskellä. Mutta aukeeko se juhannukseksi, niin siitä ei voi kyllä olla ihan varma. Mutta onhan meillä sitten vielä tämä 2-värinen miljoonakello. Voitaisiin lähteä siitä, että nämä keltaiset kukat ja nämä vaaleanpunaiset kukat on lähtöisin eri taimesta ja kyllähän se saattaakin olla niin. Näin olisi varmistettu, että meillä on joka tapauksessa vähintään 7 kukan kimppu juhannusaattona. Näin ollen mä voin hyvillä mielin toivottaa teille kaikille hyvää ja leppoisaa juhannusta. Moi moi!